Tosiaan, tämmönen 3 satku myynnissä. Hienot vanteet ja kaatuma kautta stunttitapit löytyy 3 eri paikkaa. Löytyy jalalle vähän paikkaa, 1 penkkiä. Sitten täällä on karbonin tankin päällyset ja rungossakin löytyy karbonipäällystystä. Pientä lommoa täällä tosiaan on aikaisemmalta omistajalta. Tossa on pieni ja sitten toisella puolella on kanssa tämmönen lommo. Siellä on vissiin vähän kaaduttu. Hyvä valo toimii. Takalta löytyy kanssa. Tosiaan tästä on kilvet tippunut ajossa. Mä käyn uudet hakemassa tästä näin. Sitten tässä on vähän lyhyempää änkkää. Kuuluu paremmat äänet ja tosiaan kaiken päälin siisti vehe. Laitetaan vähän käyntiin. Tosta noin niin. Laitetaan se vähän lämmetä siinä niin. Ettei ihan kylmänä sit laiteta menemään. Valohan näkyy kans tuolta ylhäältä tosta reiästä. Vaikka on korkeampi auto perseessä, niin kyllä valo näkyy. Joo. Paljon tässä nyt vähän huonosti näyttää. 286,3 tuntia tässä on ja me taas vähän sound checkia. Hyvät äänethän tästä kanssa kuuluu, että ei sen puoleen. Jos oot kiinnostunut, niin laitahan viestiä.